Sopii. Nähdään illalla. Äiti pyysi illaiset tänään. Okei. Pitäisikö viedä sitä viiniä, jos isä tykkää? Mhm. Itse asiassa mulla... Mikä on tilanne sen mediaputousprojektin kanssa? No, kyllähän ne uutiset jaksaa putoilla pari päivää ilman logoikin. Paavo soittelee mulle jatkuvasti, kyselee edistymisen perään. Mä jaksaisin antaa ympäripyöreitä selityksiä. Kyllä sä tiedät, että luova prosessi vie aikaa. Mut meillä ei oo aikaa! Sitä ei oo mikään päiväkodin askartelukerho, me pyöritetään bisnestä. Milloin sä alat ottaa asiat vakavasti? Mut elämä on paljon hauskempaa, jos ottaa vähän rennommin. Vois auttaa suakin. Älä kerro mulle, mitä mun pitäisi elää. Eikö mä ottaisin neuvoja tällaiselta sekoilijalta. Jos mä oon niin iso ongelma, niin ei sua varmaan sit haittaa, että mä lähden. Mitä sä höpisit? Siitä mä tulin sulle kertoa. Mulle tarjottiin duunia siitä brittifirmasta, jota me autettiin. Mä muutan kuun lopussa. Täh? Onko tää joku vitsi? Mun täytyy pitää business toiminnassa. Niin sun! Sä oot aina ollut niin hyökkäävä. En mä oo hyökkää! Mä en tiedä mikä defenssi se on, mutta se loppuu nyt. Mä oon kyllästynyt sun vaahtoamiseen. Niin ja miksi sä aina otat kaiken kunnia itsellesi? En mä ota Maailmassa on muitakin ihmisiä, Niina. No ethän sä tuu muistaa, mitä mä sulle kerron. Kun sä tiedät kuitenkin paremmin itse. Mä oikeesti surettaa, että susta tuli tollanen. Mun täytyy sanoa, että mun takki on tyhjä. Piirrä omat logos. Parempi varmaan jättää illallinen toiseen kertaan.